Kun kohtaamme toisemme ihmisenä, emme koskaan enää ole samanlaisia. En ole sama henkilö, joka saapui Suomeen muutamia vuosia sitten. Monet asiat ovat muuttuneet parempaan suuntaan. Olin oppinut asioita kulttuureistanne, jotka vaikuttivat syvällisesti elämääni. Sillä kun opimme tuntemaan toisemme paremmin, huomaamme, että kaikki mitä tarvitsemme on sama, rakkaus. Rakkaus sisältää kunnioituksen ja vapauden. Siihen kuuluu kuuluminen ja lupa olla oma itsensä. Olen löytänyt kaiken tämän teidän joukosta. Mitä voisin sanoa lisää? Kyllä, tiedätte, voisin puhua tuntikausia. Lopujen lopuksi mitä sanoisin opettajistamme ja heidän auttajistaan. Arvostamme sinua ja sitä mitä olet tehnyt puolestamme. Kiitos siitä, että teette parhaanne päivästä toiseen, huolimatta tilanteista. Kiitos ymmärryksestänne rajoituksiani kohtaan ei äidinkielen puhujana tai taustani vuoksi. Kiitos siitä, että olit vaativa, kun se oli tarpeen ja myös siitä, että kohtasitte epävarmuuteni usein. Lopussa kiitän, että annoitte meille tunteen siitä, että voimme kuulua tähänkin yhteisöön. Sen jälkeen kun